Hyvää huomenta, murmelit! Paastopäivä, toinen päivä alkamassa ja mä nukuin tosi ihanasti, siis ihan tosi hyvin. Mä oon aivan niin kuin fiiliksissä, mä nukuin niin hyvin. Ja mun vatsa on tosi litteän tuntuinen. Jotani, sitä ei niin kuin tarvii yhtään, itse kun tää on niin huono tää mun valo, mä oon pahoilla, niin tarvii yhtään vetää sisään ja se on niin kuin ja itsestään tommonen ja tosi hyvän tuntunen muutenkin. Niinku fyysisesti tuntuu hyvältä täällä näin ja eilinen suolihuhtelu meni ihan tosi hyvin, mä sain 1,5 litraa. Ehkä liikaa tietoa, mutta se kuuluu tähän paastoon. Suolihuhtelu kuuluu paastoon, koittakaa hyväksyä se rakkaat ihmiset. Niin sain 1,5 litraa itseeni nestettä sisään ja pidettyä sen sisällä ja vielä hierottu ihanasti mahaa, niin se tuntuu kyllä niin, niin hyvältä sit, kun se tulee se kaikki kuona sieltä, alkaa puhdistumaan sieltä vatsasta ja se on niinku nyt mulla tässä se juttu tässä paastossa, että mä saan mun vatsan kuntoon ja tota niin, niin tota, tosi ihana tunne. Jes, nyt mä menen tekemään itselleni vähän aamujuomia ja käyn vessassa ja tota niin, teen suolihuhtelun ja mä ajattelin, että mä tehdä semmosen pienen ihan kevyen venyttelyjumpan tuohon aamuun, millä mä herättelen itteeni. Ja sitten jos mulla jää aikaa, niin mä kävelen töihin, niin mä saan vähän semmoista kevyttä liikuntaa, kun eli kävely on varmaan niin kuin parasta. Sitten me mennään tänään mun veljen kanssa sieneen. Hyvin todennäköisesti mennään sieneen, niin se pääsee luontoon käveleen myöskin. Ja saa vähän muuta ajateltavaa tämän, ettei ajattele ruokaa. Yes. Tästä tulee hyvä toinen paastopäivä. Ihanaa! Tässä on mun aamujuomat. Mä join jo 1,5 litraa vettä ennen kuin mä aloin tekemään yhtään mitään. Tässä on vettä ja sitten tässä on artisokka uutetta 20 tippaa. Granaattiomainen mehua, 1 desi ja 1 desi vettä. Ja sitten on tätä paastoteetä, mikä tuli sen paketin mukana. Tätä saa juoda oikeastaan niin paljon kuin jaksaa päivän aikana. 4 kupillista suositellaan, mutta mä yleensä juon enemmänkin, koska tästä pussista lähtee ihan hyvin moneen kupilliseen. Ja nää mä juon nyt. Sitten mä otan töihin mukaan. Mulla on tässä tomaattimehua, 2 desi. Sitten töissä mä juon myöskin tätä teetä. Ja sit mulla on kasvisliemikuutioita siellä valmiina. Mä sekoitan sen kuumaan veteen. Ja todennäköisesti mä teen semmosen tomaattikeiton, että mä laitan tätä. Ja sekoitan tätä. Ja kuumaa sitä kasvislientä. Ja teen sit semmosen sopan. Se on ihan hyvä. Kiva juoda silleen. Se on niinku mun lounas sitten. Mulla on edelleenkin ihan hyvät fiilikset. Mä saan vaan vähän energiaa nyt näistä. Siis tähän on ihan minimaalinen määrä energiaa, mutta mulla on yllättävän hyvä olo ja mä oon edelleen tosi onnellinen, että mä nukuin tosi hyvin. Ja mulla on jotenkin hyvä drive päällä. Mulla on semmoinen tosi fokusoitunut olo nyt tähän paastoon ja on hyvä fiilis. Mä alan kirjoittaa mun viime vuoden päiväkirjaa. Mä joka aamu kirjoitan edellisen päivän tapahtumista tai fiiliksistä jotakin. Hello, murmelit! Kohta on toinen päivä napsuteltu paastoa. Toinen päivä napsuteltu. Eilinen taputeltiin. Ensimmäinen päivä taputeltiin. Tää päivä napsutellaan. Jee. Ja hei, tässä on mun iltaruoka. Iltaruoka. Todellakin. Anasmehua 2 desiä. Ja sitten kasvislientä 2 desiä. Jonka mä oon siis tehnyt vaan kuumasta vedestä ja kasvislientä kuutiosta. Ja tänään on ollut selvästi huonompi päivä kuin eilen. Mä oon ollut niin kuin todella niin kuin, mulla on ollut heikottava olo ja semmonen todella vaikea on ollut keskittyä töissä tai tehdä töitä. Mä oon tosi niin kuin lamaantunut ja semmonen on energiat poissa ja mua ärsyttää se, että mä en jaksa niin kuin tehdä asioita ja jotenkin niinku mä niinku joudun himmaamaan itseäni, mä en pidä siitä. Mut tästä mä pidän. Tää on niinku niin hyvä oikeesti tää asia. Kyllä sitä niinku oppii arvostamaan tämmösiä pieniä asioita elämässä, kun vähän paastoo. Ja ananasmehu on niinku jotain niin luksusta. Ja sitten tänäänkin kun mä söin töissä mun lounasta,
joka oli siis tomaattimehua ja tätä kasvislientä. Mä tein niistä semmoisen seoksen, mä laitoin tomaattimehua, tomaattimehun ja kasvisliemen sekasin. Ja sitten tuli semmoinen soppa. Se oli aika hyvää. Sitten mä olin silleen, että on oikeasti ihan hyvää. Niin, että on oikeasti ihan tosi hyvää. Niin, että sitä, niin, sitä tulee niin, syötyä silleen niin, näin. Vaikka siinä on mitään muuta kuin lientä. Kyllä sitä niinku elämästä löytää iloja. Ja joo, mut kuitenkin niinku semmoinen tosi vahva ja lujatahtoinen olo edelleen. Tänään mun tuli yksi semmoinen hetki päivässä, kun mä tulin kotiin töistä ja mä ajattelin, että oli niin heikko olo ja semmoinen, että mä ajattelin, että mä en niinku jaksa, että nyt mä otan sokeria, että nyt mä otan vähän sokeria, kun mulla oli kookossokeripussi siinä niinku esillä. Sitten mä ajattelin, että en mä nyt kyllä ota sitä sokeria, että kyllä mä pärjään ilman. Ja mä otin sen sokerin pois, otin lasin vettä ja lähin tekemään asioita taas, että tavallaan ei jää niinku jumiin niihin ajatuksiin, että vaan mä pysyn nyt tässä mun päätöksessäni. Ja mitä mä menin tekemään? Mä menin sieneen mun veljen kanssa. Me löydettiin ihan sikana sieniä. Siis kattokaa. Täällä on suppilovahveroita. Suppilovahveroita. Ihania suppilovahveroita. Ihan mahtava tapa tappaa aikaa paaston aikana. Mennä samoilleen mettään ja kerää sieniä, koska se ei kuluta paljon mitään energiaa ja se antaa niin paljon sitten. Mä olin niin fiiliksissä, kun siellä löytyi. Kattokaa nyt näitä. Suppilovahveroita. Ihan mieletön. Se niin kaunis. Mä rakastan suppilovahveroita. No, mikä sen ihanampaa kuin haaveilla ruoasta, jota ei saa syödä. Kattokaa tätä. Kattokaa näitä. No niin ihania, no niin ihania. Siis me löydettiin ihan sairaan hyvät apajat. Ihan sairaan hyvät apajat. Ja oli ihana muutenkin olla mun veljen kanssa pitkästä aikaa nähdä sitä ja tehdä semmoista asiaa, mitä meitä yhdistää. Tällainen yksi intohimo. Joo, nyt mun ilta menee siinä, kun mä putsailen näitä ja mä en tiedä ryöppäänkö mä nää vai pitäisikö mun kuivata nää. Mä en tiedä mahtuuko nää mun pakkaseen, näitä on aika paljon. Pitäisikö mun vaan kuivata nää? Mä vähän mietityttää nyt sen, mutta mun ilta menee näiden kanssa hyvin. Ja sit huomenna vaan nukkumaan ja sit taas huomenna on jo kolmas päivä. Mä oon melkein puolessa välissä ja mun paastossa. Hyvä. Sitten mä sain torstain ja perjantain vapaaksi töistä, niin mulla on aikaa vielä enemmän keskittyä itseeni ja mun ei tarvi miettiä mitään muuta kuin omia asioita ja mä voin tehdä just sitä, mikä tuntuu siinä hetkessä hyvältä. Ja mä luultavasti menen uudelleen sieneen, koska luonto kutsuu mua nyt niin vahvasti ja se on vaan niin ihanaa olla luonnossa. Ja mitä muuta? Semmosta mä miettin nyt tänään, että jos mä joskus vielä päätän paastota, niin mä en kyllä paastua kauempaa kuin 3 päivää, koska kyllä mulla on niinku silleen ollut aika epätoivoisia hetkiä. Jotenkin mä saan psyykattua itteni silleen, että okei, että mä tiedän, että mä saan syödä sit lauantaina ja sit mä mietin kaikkia niitä ruokia, mitä mä haluan syödä. Nythän mun enemmistö käyttää niinku tuolta lihaksista niitä sokerivarastoja, tai siis mitä se on, se on glukoosia. Tai se varastoutuu lihaksiin ja nyt mun enemmistö käyttää niitä pois ja sen jälkeen se alkaa käyttää rasvaa pois. Mä en tiedä, pitää katsoa, mutta kyllä mä silleen olen aika innoissani tästä paastosta, koska mä koen kuitenkin tästä olevan semmoinen hyöty, että osaan arvostaa sitä mun syömisiä ja sitä ruokaa varmasti niin kuin super paljon enemmän taas tämän jälkeen. Että jotenkin mä rakastan ruokaa, olen aina rakastanut ja tätä paastoa ennenkin mä oon rakastanut ruokaa, mutta jotenkin sitten on tullut ehkä vähän semmoinen itsestäänselvyys, niin nyt se ei todellakaan ole itsestään selvää se ruoka. Et sitä niinku, joo, saa semmoisen vielä niinku syvemmän perspektiivin siihen syömiseen. Yes. Mä
nautiskelen nämä mun iltaruot rauhassa ja siivoon sienet ja rauhoitun ja nähdään huomenna. Mä menen aikaisin nukkumaan tänään todellakin, rauhoitun ja menen aikaisin nukkumaan ja valmistaudun napsuttelemaan huomisen kolmannen päivän paastopäivän. Yes. Ihanaa, että olit mukana ja nähdään seuraavalla videolla. Ei muuta kuin syökää terveellisesti ja juokaa paljon mehuja ja kokeilkaa paastota, jos se tuntuu teistä mielenkiintoiselta, että haluatte haastaa itseänne ja teillä on siihen mahdollisuus. Ja nähdään huomenna. Siinä ne nyt on. Minun sienet. Minun sieneni. Niitä on 5 litraa. Mä ryöppään ne ja laitan ne pakkaseen. Kattokaa nyt näitä. Mä en kestä, kun on niin ihania. Siis etteikö tekin tykkää sienistä? Mä saan mun jotenkin niinku ihan veren virtaamaan nää sienet, kun mä oon niin innoissani. Mä oon niin innoissani. Oh.